Iltaa haamutoimisto Ghostbusting. Olen Hubert Jackson. Haluaisin tehdä kiireisen ilmoituksen. Tuin eilen poikaani taekwondo-treeneistä. Olimme paluumatkalla Heikintorin parkkipaikalle autolleni. Laskin 6-vuotiaan lapseni auton takapenkille turvaistuimelle. Enkä edes ehtinyt räpsäyttämään silmiäni, kun auto lähti ajamaan vailla kuskia. Seurauksena oli kuolonkolari, jossa nuori poikani menehtyi. Ja nyt minua syytetään oman poikani sekä 76-vuotiaan seniiliseniorin murhasta. Olen absoluuttisen varma, että auton ruorissa oli jokin kummallinen paranormaali entiteetti. Teillä on 2 päivää aikaa todistaa syyttäjä toisen, tai minut langitetaan elinkautiseen vankeuteen. Kuvaakohan tää nyt? Joo. Eli tosiaan tää on nyt hätätilanne. Tää on niinku emergency periaatteessa. Eli... sorry. Se oli väärä toimisto. Moro! Hei. Morjesta. Anteeksi kun mä tulin vähän myöhässä. Sä oot myöhässä. Vitusti itse asiassa. Tosiaan tuolla Tapiolassa on kuulunut tuolla Heikintorin parkkihallissa. Mä oon kuullut noita juttuja, että siellä on niinku tällaisista miehistä kuin Eero Kosonen. Haamutyyppiä tosiaan demoni. Se on klassikko. Demoni. Äijät siis, että te nyt. Okay. Se on itsemurha toi demoni. Siis ne on lasten kummitustarinoita äijät ihan oikeesti. Ite en kyllä Tästä on vielä tullut monta puhelua. Okei. No sovitaanko näin? Te 3 menette katsomaan meidän pitää toimistoa pystyä. Joo, meikä ei kyllä lähde tollaseen demonille. Siis mekö... Kyllä te pärjät. No, Ja jonkun täytyy pitää tätä pyssyssä, jonkun pitää siivota toi. Joo, hei. Onnea tehtävä. Okei, eli tää nyt on tää vastuu jäänyt meidän harteille, eli... Mä oon sitä mieltä, että mennään Heikintoriin yöllä. Me isketään suoraan myrskyn silmään. Laitetaan demoni häkkiin. Lähette. Huomenna. Toimistovaraus loppuu tätä päivät ihan oikeesti. Siis mitä on nyt näin mielen päällä tätä tulevaa tutkimusta miettiessäni? No eihän siellä viime operaatiossakaan kauhean hyvin mennyt. Kato, onko se Salva? Joo, terve. Eli joo, onko se valmis? Missä se yksi jätkä? Me ollaan tutkimuskolmikko, tai nyt kaksikko. Me tutkitaan näitä olioita, okei? Ei. Se on jotain se pilleri. Nää auttaa pysy hereillä. Mulla on poketti näitä pillerejä, mä ostin nää, kun mä en pysty nukkumaan, mua väsyttää ja mun energiaa. Okei. Eli tossa se nyt on tossa vasemmalla oven takana se kyseinen parkkipaikka, joka on ilmeisesti kirottu ja siellä on nähty tää... Mikäs tää haamun nimellä? Toi on myrskyn silmä. Mä laitoin tää tutkan päälle. Eli tää on haamututka. Eli Heikintorin parkki. Eikö se oo auki? Se on auki. Nää pitää löytää. Toi perkki. Joo, siis pääovi oli lukittu. Sitten päätettiin, että kaverin kanssa, Miikan kanssa, että ikkunasta hypätään sisään. Niin sitten mentiin sieltä. No niin, ala nyt tulla. Mitä se sanoo? No, sä näet noin pisteet, mitä tuohon tulee. No, se haamu niinku teleporttaa koko ajan eri paikkoihin. Sitten yhtäkkiä alkoi kuulua tänne. Mä nyt näin se haamu. Mitä vittua me joskus?
Mä lupaan, että mä just kuulen tosta jotain. Vittu. Pelästä. Vittu lopu. Ja okei, no tässä vaiheessa mä otan kuulla ääntä alemmasta kerroksesta. Me ollaan kuultu vähän ääntä tuolta. Me epäillä, että Eero Kosonen on meitä kerrosta alempana. Vittu äkkiä. Meidän onneksemme se oli hyvä ystävämme Anssi. Anssi! Moro. Kato. Mä luulin, että sä olit, tai siis mä ihmeteltiin, että mikä toi ääni tuolla alhaalla. Oot sä nähnyt Eeroa? Noniin. Onks tää se paranormaali kynttilä, mistä sä puhuit? Jos täällä näkyy, että tää kynttilä sammuu, niin se tarkoittaa, että haamu on puhaltanut se. Sama. Eli siis, jos toi kynttilä sammuu. Ei tää pysy pystyssä. Ei meidän pysy pystyssä. Niin. Jos me saadaan niinku haamun liikkeitä punnistettua, niin sitten se puhaltaa sen kynttilän. Toi on mielenkiintoista. Mitä vittua toi meinaa? Tossa näkyy nyt. Tossa. Sormi edessä. Onko se suoraan pohjoisessa? Eero, onks se täällä? Eero, onks se täällä? Se on Eero Kososen. Mitä sulle tapahtuu? Pannu se ase helvettiin siitä. Mä tiesin, että se kuuluu se ääni. Ja kato, mitä se kynttilä on sammunut. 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 Eero Kosonen. Minä. Onko se haamu puhaltanut? Minä. Näettekö se mun hengityksen? Joo. Täällä on freezing temperatures. Asteet tippuu alle 0, jos on niinku liian kylmä aste. Ja haamu on paikalla. Otan kameran, kun mun kätteen sattuu paljon. Vittu, täällä on kylmä. Mä menen kotiin. Se ei oo tää paikka. Mut se on, täällä on jotain. Mä menen kotiin, koska mulla on niin... Mutta täällä on jotain ihan tyylisiä haamuja. Niin, kyllä se vähän vihanne oli, että se sanoi ihan, että uhkasi meitä tappamalla meidät. Mutta onneksi niin kuin lähdettiin siellä juuri ajoissa, koska kyllä se kylmyys niin kuin, antaa niin kuin, lisää voimaa sille itse haamulle. Joo. Päästiin tosiaan kotiin. Vähän epäonnistunut, että ei nyt sitä saatu kiinni, sitä demonihaamua. Mutta mä kumminkin ajattelin varautua tähän. Eli mä oon asentanut tällaisen kamerajärjestelmän mun huoneeseen. Jos Eero päättää näyttäytyä, tulee sitten tolle videolle. Ei siinä. Katsotaan aamulla sitten, millaista videoa ollaan saatu kuvattua. Moro. Kuvaakaa tää nyt. Kuvaa. Noniin. Hyvää yötä. Moi, se on Miikka tässä tosiaan selostamassa ja niin kuin näette, niin tässä videolla tosiaankin tapahtui jotain paranormaalia. Eli tässä noin kello 4-5 aikaan yöllä ovi avautuu. Tuo ei minusta näytä ollenkaan tavalliselta.
Tuossa mä heräsinkin ja sitten mä panin sinne. Katsokaa tarkkaan. Tämä nyt jos mikäkin on todiste Eeron läsnäolosta. No mitä? Näin myöhään. Pääsitte meille niinku nyt. Miks? Joo, mä tiedän, että nyt on myöhään, mut kuullakaa. Se haamu, se on täällä. Se on mun talossa. Sitten. Me saadaan se kiinni. Häh? Mitä? Joo, siis... Tuu tänne kattoo. Kuuntele, mulla on kaikki videomatskot ja kaikki. Mä selitän kaiken, kun te tuutte. Mut mä en kestä olla tässä riivatusta enää sekuntiikaan yksin. Joo. Okei. No vedän mä bakkaan, sit mä tuun. Joo mä tuun. Okei. Mä oon vittu käpyläs, mun kestää kyllä pitempään. Joo, mä tuun. Jees. Käpyläs? No, pistä vähän vauhtia. Joo, mutta jos ei. Nähdään. Nähdään täällä. Jop. Moi. Moro. Vitusta sun piti pyytää mä tänne keskellä vielä. No okei, niin kuin mä sanoin. Tää kuulostaa hullulta, musta tuntuu, että se haamu on täällä. Mä selitän kaiken. Ketä koivu? Maistiko sitä pimeätä? Tossa on jotain pahaa, mitä sit... Toi entelee pahaa toi koira. Mä lupaan, kato. No, Mikä sillä on? mitä? Se on mun koira. Älä nyt. Mä laitoin yöllä sellaisen kameran kuvaamaan mun sänkyä, kun mä nukun, ja mun huonetta. Niin okei, mä tiedän, että mä kuulostan tyhmältä, mutta mun peitto lähti vaan juoksentelee ympäri käytäviä ja kaikkea, okei? Paljon sä oot nukkunut viime aikoina? Ihan oikeesti. Siis mä näin, että siellä ei... Vittu nähnyt unta, ja sä soitit. Vittu, mun uneko mä oon ottanut videokameran vai? No, No Anssi se varmaan kiinnostaa. Ei mua kiinnostaa. Joo, mä näytän. Hauskat kotivideot. Ymmärräksä? Vittu haamu Tää on pelottaa- täällä, niin se on vittu tossa koirassa. Tää Mä lupaan. ahdistaa. Mä vittu lupaan, että jos se haamu on täällä, niin se on tossa koirassa. Mä Kato en- nyt onks... Mikä koira? Toi on tossa vittu tuijottanut kohta monta minuuttia putkeen. Salveli on tuolla mun koira. Niillä on ollut aina jotain. Siitä lähtee, kun se koira kerran puras Salvalta sen varpaan. Se on tossa... Ei, älä. Se on Miikan koira. Sitä ei viata. Se on joko läpinäkyvä tai se on tossa vitun koirassa. Mä en vittu vitsailla. Se riivattu piski on jo härnännyt mua moni vuosi, että se Eero Kosona oli siinä koirassa. Anssi, valvo Mä käyn nyt nopeasti paskalla. Mä oon niin vitun kyllästynyt tähän vitun haamuun. Tähän haamutoimistoprotokollaan kuuluu, että jos epäillään, että jonkun olion on napannut haamu, niin sitten se on niinku lopetettu. Kollegani Salvador osasi hyvin niinku tulkita tän ja kertoi tästä asiasta mulle. On se nyt aika paha juttu, jos me tapettais Miikan koira. En mä sanonut sitä vielä. Meidän pitää tehdä tää nyt vitun nopea. Niin mitä jos me tehdään se silleen, että mä nyt vaan nopea vielä sitä tuonne vessaan. Mä tapaan sen sinne, sä vaikka vartijat tässä ulkona. Se on vitun paha. Ja sit... Joten niin, no mä oon... Pääasiassa mä oon sitä mieltä, että... haamu pitää saada lukittua huoneeseen. Viimeksi se oli mun huoneessa, mutta niin kuin näitte, se ovi oli auki. Niin, tällä kertaa se pitää saada houkutettua lukittua huoneeseen. Pitää olla varovainen, ettei... Mä lukittain tän. Kamerat päällä. Tietenkin jotain aseistusta siinä niinku suojana. Ja sit kuulustellaan, että niinku, hei, mistä se on? Niin. No niin, Eero.
Me varmaan molemmat tietää mitä tässä on päässyt käymään. Kyllä se minun mielestä ihan inhimillinen ja eettinen tapa oli lopettaa tämä eläimen kärsimys, kun se oli kuitenkin riivattu. Ja, niin. Ihmisen sanoi. Tulen muhun, niinku siviilin kimppuun käy, tolleen noin vaan. Mitä mä oon sille tehnyt? En mitään. Vähän älytöntä. Keskellä yötä vielä, niinku mitä. Jaha, nyt kyllä tuli sen verran kovaääninen ääni. Hei, mikä se ääni oli? Onks täällä kaikki hyvin? Mikä se? Mitä? No niin vaan, että aika kova ääninen ääni kuuluu täältä. Joku vaan... Onkohan se toi No mä vaan kulatin ton oven, kun mä menin tonne sisään. Ei se oo se. Sulla oli ovi tossa auki, mut siis... Ei, kun mä menin sen sisään, kun mä tulin se. Kyllä mä voin sanoa, että kyllä siinä ihan oikeesti paskat tuli pöksyyn. Että siinä kun on jätkä kuollut koira niinku pussissa ja sitten toinen tulee sieltä. Sä voit kyllä kertoa, jos sieltä kaatui se kaappi. Okei. Joo, se yksi seinäkaappi. Joo, se oli se. Mä voin mennä kasaa sen nopeasti. Ei tarvi. Ei ihan oikeesti tarvi. Mä nyt ei... Mennään vaan kattoo sitä videoa. Ei tässä oo mitään hätää. Mä haluan, että tästä nyt toi sulle vaivaa oikeesti. Mä haluan aluksi vaan kertoa, että se kaappi. Okei, se on ihan fine. Mun pitää joka tapauksessa käydä tonne yläkerran vessaan hakea vähän vessapaperia. Joo, älä nyt. Mä räätin kaiken, kun mä olin siellä vittu. Ne loppui jo. No kyllä siellä nyt pari rullaa ainakin on. Pitäis olla. No ei oo, no niin. Kuuntele nyt Anssia. Niin. Mennään nyt kattoo sitä videoa. Mitä videoa? Sä sanoit, että No sitä paskalla ja sit me mennään kattoo se video. Eiks niin? Niin. Siis se mikä mä kuvasin yöllä. Mennään Niin. kattoo nyt. Niin. Mua vittu väsyttää, mäkin haluaisin hitto himaa. Voitaisko nyt kattoo vaan se? Mennään. Mitä tuossa tapahtuu? Mennään. Pois. Sulla on jala. Zoom. Zooma. Enhance. Sori jätkät nyt ei, mut mulla on ihan pakkari vessassa. Okay. Te ette varmaan haittaa tässä. Is being haunted by some sort of demon. It all started when he heard something coming from his bathroom, which quickly escalated into things moving. Mitä Salvaa? Onko se vieläkin vessassa? Mä en tiedä sanoa, että se on paskalla. Se on kyllä kestänyt aika kauan. Video, the TikTok user Lindsay Ivan has captured a bizarre video of some unexplained creature. No. Vittu, se on kyllä kestänyt pitkään. Salva. Yhtäkkiä. Salva on kadonnut. Salva. Ja mitä erikoisinta, minun koirani on kadonnut myös. Missä mun koira muuten on? En mä tiedä, se on varmaan jossain tuolla. Pitäisikö meidän käydä kattoo ulkoa? Joo. Täällä on katuja temppu. Joo. Okei, no. Nyt on vähän erikoinen tilanne, eli tosiaan mun koira on kadonnut. Mulla ei mitään ajumissa Salvaa. Se on lähtenyt ulos vissiin. Ei oo Salvan vaatteita tossa nalkas. Mutta enemmän mua nyt huolestuttaa toi koira, että
Sä laises vastaa se puhelimeen. Ai vittu, mihinkään se on mennyt? Nyt kyllä lähdetään tonne ulos. Mitä? Niin jos se nyt on se haamu kaapannut jonkun, pitäisikö me ottaa joku ase? Kun mulla on se muu. Joo. Se sun arsenaali on. Ase. Okei, tää toimii. Muiskan kivääri. Noniin. No, konepistooli oikeastaan. Get ready to kick some ghost ass. Ei perkele. Voi vittu! Perkele rakki. Nyt pitäis rakettaa jumalata lapiokin tuolla. Tässä on zoomia. Siunatkoon pyhä kolminaisuus tämän koiran. Salvador tulkitsi tilanteen niin, että itse sielu oli, tai itse haamu oli karannut tuonne metsään ja Oma epäilykseni, että mitä tästä pääsi käymään, oli, että jollain keinolla Eero Kososen haamu pääsi karkaamaan matkalla hautauspaikalle bussista, koirasta sisältä ulos. kyllä me sitten huomattiin jossain vaiheessa ja päätettiin sitten lähteä tuonne ulos, kun pelättiin sitten Salvadorin puolesta, että onko sille käynyt jotain. Vittua. Missä se koira? Siis katsottiinko me nyt kaikki paikat täältä muhinasta? Joo, mut siis se lähti tonne metsään. Salvador lähti myös. Sen perään. Joo. Taika! Taika, tuo tänne. Mä oon täysin varma, että se haamu on karannut siitä koirasta. Mitä vittua? Kuuluu jotain rapinaa tuolta metsästä. Miksi te ette kertonut mulle sitten? Onks toi se vittu haamu? Onks toi se vittu se haamu? Vittu. Musta tuntuu, että menee haamu. Mitä vittua noi on? Tutusti vaan Eeroa ja... Toivottavasti Salvalle ei tapahtunut mitään. Nyt mä näen, nyt se haamu on tullut. Meno. Ota osa. Mitä vittu toi ole? Se on se pitu Eero. Se on se pitu haamu oikeesti. Anssi! Mitä vittu palo tuolla? Anssi, mikä tuo on? Jotain. Kuka siellä on? Ammu! Jumalauta! Täällä on Eero Kosonen täällä metsässä. Eero Kosonen täällä metsässä vittu. Eero! Löytä itse! Eero! Mennään ylös.